Hyi, mitähän tästäkin tulee? Mä tässä säätelen nää pikaseen nää loput tästä, että mä saan kaikki Streamlabsin nämä jos tulee donateja tai jotakin, niin tilaajia tai näitä, niin näkee pitäjät kaikki sitten. Ja tietenkin itse live-chatti. Veikkaan, että sulla menee 8 tuntia, oppa hiljaa. Otetaanpa vähän hiljaisemmalle rinkutusta. Siis miettikää kaikkea, mäkin on mennyt taas lupaamaan. Siis mä lupasin tän blogessille oikein suoraan, että jos saatte 100K rikki, niillä on muistaakseni 98 000 tilaajaa oli silloin, kun mä uhosin niille sitä, että jos te saatte 100 000 tilaajaa rikki, niin mä jankkaan tän. Niin menikö se joku parin päivän, niin ne sai 100K rikki. Niinku... Hyvä on, Vipsi. Mä pahen toisen oluen varalta. Vahdut. Hyi vittu, se mennä laatata, kun se ei ole. Tuleekohan pevukka paikalle? Toivottavasti ei. On täällä tarpeeksi monta modia jo. Pitäis käydä vähän niitä epäaktiivisiakin läpi. Niitä on vähän liikaa. Mut joo. Käväs nyt vielä säännöt läpi tässä, eli viimeksi meillä oli Paulin pelivideo hommassa oli 5 € tai kanavan jäsenyys toivebiisi, ja silloin oli 50, että laskurialusta tällä kertaa vaihdettiin sitten, että 2 € tai kanavan jäsenyys, niin voi vaihtaa toive, tai niin kuin laittaa toivebiisin, mulle laitetaan vaikkapa Discordiin siitä linkkiä, niin mä soitan sitä sitten, ja 100 € laskurialusta. Ja yksi vaan nauraa mulle täällä. Mitä? Onko se niin hauska? Mä tiedän, että sä tulet niin monesti, mutta joku saa ottaa alkuun. Kui? Niinhän sinä käy. No niinhän sinä käy, kyllä. Joo, Jani on mulla henkisenä tukena täällä sitten ja vittu. Ja mennään vähän säteessä, mikä on suhtaa. Niin, ja vähän nauraa mulle tuossa vieressä sitten, kun mä hoen tuota blogessia, mutta... Joo. Kaikkea minäkin olen tehnyt, että laitetaan blogessille vielä varalta tuo linkki. Tuolla IG-direktissä. Että varmasti löytävät paikalle. No tosta Marallekin vielä. Onkohan mulla Mattia täällä? Oh. Laitetaan Matillekin tästä. Löytyyköhän Jussia IG:stä? Niin on sanonut, mutta mä en käytä laskuria vielä. Kun tossa Jussi. Ei. Tämä on vittu Aeriali. Onpa hieno Jussi. Miksi mä en seuraa Aerialia? Laitetaanpa seurantaa. Harmaakorvankin nimi on Jussi. Laitetaan sekin seuranta. Mä en löyvä Jussi. Jussilla ei ole IG:tä. Vai onko? Ja kun sillähän on... Se on tehnyt biisejä. Onko sillä sillä nimellä justiis? En mä nyt enää löyvästä. Ei voi mitään. Jussi Pulkkinen.
Niin totta kai. Kokeillaanpa vielä. Katsotaanpa tuolla nimellä. No, no, toimi. Hyvä. Jussi. Pulkkinen. Löytyy. Tosta sitten Pulkkiselle vielä linkki. No nyt on kaikilla kolmella. Pitäisikö se vielä sille, mikä se oli, Marko? Mikä on Markon nimi? Muuta kuin Marko. Kokeilpa Markokin vielä. Saadaan sillekin. Ei hakenut viinapulloa. Mikä on Markon sukunimi? Onko se Marko? Onko sen varamiehen nimi Marko? Onko kellään tietoa? Puklulla esim. Tuossa. Mihin tää auks? No se auks tänne. Tuossa. Tuossa. Otetaan sillekin vielä. Noin, nyt on kaikilla. Nyt on kaikilla. Vai pitäisikö se Leeville vielä laittaa? Oliko se Leevi se yksi kanssa se kuva? En mä sille laita. Ei se kuulu siihen. Porukkaa kuitenkaan. Kyllä historiallista hetkeä, joo. Mitäs Jani on mieltä nyt tästä? Kyllä. Mutta niin. Joo, ei siinä. Kohta me aloitellaan tuota... Kiitos Puklu, isot kiitokset. Isot kiitokset. Ei siinä. Totta, sanokaapa nytten, tehdäänpä tälle, sanokaa, että missäs kohdassa me pidetään tauko. Että pitäähän se pieni breikki aina pitää. Ryyppytauko. Onko tonnin kohdalla tai... Niin, ensi kerralla haaste, mio. Joo. Vedetään vaikka VSAn kohdalla ensimmäinen tauko. Se kevittää sinne asti vettä. Tuu sä meni mitenkin. Etkö sä tykkää tubettia? No teepä omalle kanavalle, että vittu 10 000 kertaa Sebastian. Eikö mikä se vittu? Niin. Mä tymppin. No ei haista vittu, silloin sä oot kyllä tässä. Laita 50 euroa donate, niin sitten minus 2000. Ei. Mennään näin. Mennään näin, koska mä oon itse tehnyt tän kuvan tälleen. Mä voin vaikka liikuttaa tätä, niin te näette, että nää on kaikki yhdessä tässä. Ootapa, kun mä löyväs. No mä voin käyttää kiinnikin tätä tälleen. Niin te näette, että se on näin. Mut jees, eiköhän me lähetä. Sä et muuten vie mun kaljoja sitten. Onko se leffa? Kun mä jauhan tätä blogessia. Täällä joku sanoi, että tuota, Jani vie sun kaljat salee, kun jauhat blogessia. En mä noin huonoa kaljoa. Kiitos. Ei siinä. Joo, hyvä, että sanoit noin. Laitetaanpa tuo kamera vähän paremmaksi sitten. Tuossa. Onko se tässä hyvä? Haijani omat kaljat K-kaupasta. Rajaat Janin pois. Totta kai mä rajaan sen pois. Tää on mun viihde, hei. No niin. Ei muuta kuin nyt käytte tilaamassa sitten blogessin. Eti on sinä ensimmäinen, ymmärrätkö? Ymmärrätkö sinä ensimmäinen? Joo, ei ihan oikeastikin. Mä suosittelen tuota kanavaa. Ja ottakaa niitten IG-kin haltu. Annetaan heille koko ajan shoutouttia tässä. Blogess.
Blokes, hyvin vittu tää biisi. Blokes. Blokes. Laitetaanpa näitä ääniä vähän. Blokes. NCS vittuun. Kyllä sä tiedät, että YouTube on vähän semmonen paikka, että siellä pitää soittaa, mutta toivebiisejä otetaan sitten vasta. Ihan sama mitä biisejä. Parasta olisi, että blokes tulis tän, eikö? Blokes. En laita pois. Ei voi laittaa pois. Muutetaan vaan yhtä sönkettymistä. Joo, kuulin mä Seppo sitä unissa jo sitä Pauliakin ihan tarpeeksi. Blokes. Vittu, mulla alkaa nyt mennä kielisolmu. Blokes. Aika tosin on jo 100 täynnä. Mä tässä räplään puleita blokes. Oppa vip chili. Blokes. Blokes. Saatana. Blokes. Heti alkaa ne jo kielisolmuu tässä vaiheessa. Blokes. Blokes. Miten voi mennä näin nopeasti kielisolmuun? Siinä pallissakin meni, eikö pallissa ei niin. Blokes. Helvetti. Rytmi hukassa, ohiliaajani. Mitä lakaako tää muka? Kuten käytätte tuot, en mä tii. Blokes. Vittu, ei oo rytmiä! Blokes. Oi perkele. Blokes. Vittu. Mitä? En mä saa sitä rytmitettyä, kun mulla soi biisi korvissa. Mä en kuule omaa ääntä. No oo hiljaa, me kotiin saatana valittamasta. Blokes. Vittu tuo apina saatana valittaa mulle koko ajan, mutta mä heitän sen pihalle. Kattokaa mun korva! Mikä mun korvaa vaiva? Näet tuossa telekkarissa, kato mun korva! Miksi mun korva näyttää tältä? Se on vähän ottanut jo karkuteen. Se mennäs lähteä pois. Blokes. Saatana. Mitä? Kesplo. Mikä kesplo? Vittu kaikkea teki keksitte, blokes. Saatana. Kun viimeksi oli palli. Ja nyt on sitten kesplokes. Ei pukkulu saa, ei. Blokes. Okei, nyt mäkin löysin siis. Kesplokin. Blokes. Perkele. En kuule. Kuulen pikkasen joo. Tuolla vinokorva tällä saa. Meinaatko ruveta heti vittuille siinä? Sun ilme on semmonen, että sä haluat vittuilla mulle. Kiitos. Blokes. Laita chatti, jos haluat vittuilla. Blokes.
Blokes. Pyrkile. Blokes. Pistä vittu toi ikkuna kiinni, niin naapurit miettii, että mitä se hokee täällä. Ja niin. No sittenpä paistut. Saatana. Me pakastin. Blokes. Aha, Sämmärä blokes. Niin. Blokes. Ei sitä pysty vetämään tällä mikillä. Blokes. Blokes. Joo, mulla katoo rytmi. Blokes. Vittu, tää on vaikee oikeestikin. Nyt mä vasta ymmärsin itekin. Blokes. Tilatkaa vittu jo se blokes. Blokes. Ja nyt ollaan vasta kahdessa sassa menossa ja murppuja vituttaa ihan oikeesti. Blokes. Blokes. Vittu, mä painoin, kun sen käsin onnosti. Blokes. Mikä se oli? Blokes. Hiljaa, Jani. Blokes. Miten tää voi olla oikeesti näin vaikee? Joo, yrittää puhua, saatana, sen jälkeen se on semmoista. Alkaa jo nyt käymään näin. Jani, olet yksi lihapiirakka, nimenomaan. Blokes. No joo, osakin, mutta ei se haittaa. Kesploa, onko? Okei. Okay. Jani, älä kiusaa kopoa, kun se kärsi. Blokes. Nyt se pitää sanoa silleen B-llä eikä P-llä, vaan B-llä se pitää jankata sitä silleen blokes. Vittu, tuo käy oikeestikin ääneenkin. Blokes. Kesplo. Joo, tilatkaa Kesplo. Blokes. Tilatkaa edelleenkin Blokes ja käykää ottaa niitten Blokesin Instagrami haltuun. Nimi on Blokes. Mä vaan keksin tohon jotakin aina taustalle. Blokes. Oi, Jani, hiljaa. Blokes! Ei kun menee kielisoloon muu koko ajan. Ai voi. Blokes! Perkele! Tää on vaikein ehkä. Se pallikin oli helpompi, saatana. Blokes. On sohva. Blokes. Pyrkyle. Tilatkaa Blokes ja ottakaa niiden IG haltuun Blokes ja niiden IG ja YT nimi on Blokes. Kiitos. Katsojat jeesaa mua. Mahtavaa. Blokes. Olisikohan tuohon pitänyt laittaa, että sanon 10 kertaa Blokes haaste. Olisiko se pitänyt laittaa? Blokes. No sen voi laittaa jälkeenpäin kyllä. Blokes. Pakko vaihtaa korvaa, mulla hikoo tää puolen korva ihan täys, ihan märkä. Blokes. Perkele, miten voi olla näin vaikea nimi? Blokes.
Miettikää, kun mä vedän, oikeesti, mietin, kun mä vedän pevukkaa, niin miten mä sanon sitä? Jossain vaiheessa sanoin akka. Aivan varmasti sanoin jossain vaiheessa sitten akka. Tuo sitten, itse oot näin. Kyllä. Blokes. Mikä? Blokes on uskomattoman hyvä, koska blokes on blokes. Kyllä. Blokes. Perkele, kun mennään saatana. Kieli solmuu. Blokes. Mä lunttaan tätä näitten nimeä tästä IG:stä. Näitten Instagramista. Blokes. Katsotaan, onko ne vastannut tuohon. Blokes. Ei oo vastannut. Tää on vähän lunta tossa saatana. Blokes. Voi tulla Santtu pitkä viikonloppu, joo. Blokes. Katsotaan vähän hiirtä välillä. Blokes. Vittu kun mä suostun taas tämmösen. Blokes. Joo, blokes. Nimenomaan Seppo. Blokes. Jos blokes näkee tämän, niin mä oikeesti haluan kysyä teiltä, että minkä takia te keksitte sen, niin keksitte tai päätitte ton nimen blokes. Mistä se blokes tulee? Joo, menee vähän hermot sen jälkeen. Blokes. Puklu. Pistäpä tuo teksti meemikanavalle. Blokes. Pyrkkile, kun alkaa jo olla vaikeeta. Blokes. Tumme loppuu akkukin kohta. Blokes. Oho, blokes. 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 Mikä helvetti mua vaivaa? Älä naara mulle siellä. Blokes. Miettikää, että mun suku kattoo kanssa tätä, niin ne nauraa mulle päin naamaa, että miksi mä teen nää tällaista. Blokes. Ja tuo Jani vielä. Blokes. Oi voi. Blokes. Kesplo olisi parempi nimi, eikö? Blokes. Ja tiedoksi vaan sitten Seppo, että se on kahdella S:llä. On blokes. Blokes. Onpa yksitoikkainen striimi oikeastikin. Niin se oli viimeksikin. Blokes. Et sä maanko nää? Tossahan lukee tossa alhaalla. Blokes. Vittu. Blokes. Tänne. Blokes tänne. Blokes. Jos ei blokes käy tässä striimissä, niin sitten blokes on kyllä outo blokes. En mä keksinyt tuohon mitään. Blokes. Elää yritä keksiä läppää, kun et osaa keksiä.
No hiljaa. Blokes. Niin maako, eli siis 2 euroa tai kanavan jäsenyys, eli kanavan jäsenyys on 1 euro, niin tuota, toimepiisi saa laitettu 100 eurolla laskurialusta. Blokes, perkele. Mä käyn oikeasti kielen, ymmärrät. Blokes. Mitä? Joo, kiitti vaan. Blokes. Onko tylsä? No niin, se oli viimeksikin. Blokes. Älä huua siihen mikkiin, ymmärrätkö? Naapurit kuuntelee, saatana. Sori naapurit, täällä on haaste menossa. Täällä puhutaan blokes. Kyllä te sen kuulitte jo. Blokes, idiootti. Kyllä on aito se santtu. Blokes. Potleflippi, joo. Blokes. Blokes! Osaa puhua enää. Äkä naura mulle siinä. Jani hiljaa. Blokes. Mitä mä rytmitän ton? Blokes! Ole hiljaa. Äläkä valita sinut itse tekemään tää homma. Blokes. Oho, mennä skaliakautta, sun syy. Blokes. Pelaa CS, ei jauha sitä, ei pysty muuten painamaan sitten tuota mittaria. Blokes. Tässä ollaan huomennakin vielä. Tiedoksi Jani. Blokes. Vittu, mä sammutin. Blokes. Blokes, vittu. Mä en osaa enää puhua, mulla käy kieleen. Vittu, että sä sinne chattiin taas jotakin. No niin, anna mennä. Blokes. En painanut toista kertaa, mutta blokes. Perkele. Sä tuut nukahtaa kompo, niinkö? Niin tässä sille. Blokes. Joo. Blokes. Tatu hiljaa. Blokes. Minä sanon blokes. Tulee semmonen niin vitun tyttömäinen aina loppuu sinne blokes.
Blokes. Oh yeah. Jahas. Tervetuloa Maako Kopoplay jäseneksi. Mikä on toimen biisi? Vittu, mä en sääkeen kun kuuluu. Oh yeah. Se kuulostaa niin joltain seksimissiltä. Osa enää puhuakaan enää muuta kuin blokes. Kyllä. 2 euroa tai kanavan jäsenyys toive biisi. Blokes. Nyt voi Maakokin hypetellä niitä, niillä kopo-emojilla sitten. Ja niitä tulee koko ajan lisää aina, kun tulee vaan enemmän ja enemmän jäseniä. Niitä on tehty valmiiksi. Blokes. Alright, laitetaan vaan. Laitetaan toi Maakon biisi. Sama aikaa kun meikä jankkaa blokessia. Mutta joo, iso kiitokset ja tervetuloa tuota Kompoplay jäseneksi. Kato DC. Okei. Kannattaa käydä meemikanava kattomassa. Blokes. Nyt tuli pokes. Blokes! Blokes. On niin vaikeet. Blokes. En tiedä miksi en sano. Ehkä ymmärrettävästä syystä miksi en sano tuota 100 000 kertaa, koska mulla käy jo kieleen nyt, eikä ole vielä tonnissa. Blokes. On toi vaikeeta sanoa kyllä. Blokes. Selvä homma, Seppo. Oh, hiljaa eli. Blokes. Nyt on tonni täynnä. Ja sanottiin, että pidetään 5 minuutin tauko. Niin sille joku sanoi, että pidetään 5 minuutin tauko aina, kun tuolta tulee tonni täyteen. Vaikka tässä on kyllä pidetty taukoja koko ajan, niin pidetään tuota 2 minuutin tauko. Aipa tuo pois, se tuo kyllä märkii tuolla niin maan perkeleesti. No mene siihen väliin tietenkin joo. Silloin kun Paulia veettiin tässä, niin me oltiin varmaan tässä vaiheessa vasta jossain 200 menossa. Ja mä muistan kyllä se, kun mä jankkasin kokeen Pauli, sit tuli palli. Joo. Mun kaverin armossa tässä vieressä. Juhatura. Tehdään joskus taas äänestys tässä. Me naurattiin kyllä Janin kanssa tossa just, että jos pevukkaa ruvetaan jankkaamaan, niin sitten sit tulee vaan yhtäkkiä, kun sitä jankkaa liikaa, niin tulee akka. Pevukka sanoo sen jälkeen, että enää ei olla mitään yhteisvideota tekemässä. Mut jees, siinä oli maako hyvä biisi. Tosi hyvä. Jees, kohta jatketaan.
Elikkä niin. Teepä näin, Aatu. Kiva, kun kävi paikalla. Juha Plays laittavat, et oo tosissas, kun mä laitoin sille tästä. Juha kuitenkin tulee ihan kohta paikalle. Ei vittu, mä sammutin sen Instan, niin se oli mun luntti. Mä lunttasin tätä blogessia, että kun mä en sano sitten blogess. Toi nyt on luntata aina tuota väliin, jos unohtuu. Käy kattoo meemikanava. Juu, tommoset vois poistaakin. Vittu. Meneekö siellä kuviin? Jos ei ihan tommosta kuitenkaan julkaise sinne. Blokes. Happi loppu. 25 sain silleen ottamatta happea. Onpa huono keukat. Vittu, kun sä sinne ilvelet, pistää chattia yllä. Blokes. Kato, nyt on hieno luku. 1111. Miks tää tulee, että juu? Kai sen vastasi jonkin. Blokes. Koodaks sää, Kopo? Kui? Blokes. Taas DC, mitä DC? Tiedät kyllä, Puklu, mihin tuo kuuluu. Blokes. Hei, nyt mä muuten tajusin, että maako otti alokkaat. Ja alokkaat on... Paljon se alokkaat oli? 2 euroa? 3 euroa? Sinne suuntaan. Alennus olisi ollut 1 euron. Kanavan jäsenyysalennus olisi ollut 1 euro. No, ihan miten vaan. Miten haluat tuki? Blokes. Ok. Blokes. Vittu, silloin kun Pauli jantetti, niin ei me oltu tässä vaiheessa vielä silloin tähän aikaan. Vittu, ei oltu lähelläkään tonnia vielä tähän aikaan. Silloin kun Pauli jantetti. Vittu, tää on nopeeta. Nyt donatkaa 1000 euroa kaikki. Sen kun näkis. Blokes. Jaaha, Tuomas. Blokes. Täällä. Biisi Good Charlotte River. Hyvin kyllä ymmärsi tuo saatana bottikin, mitä sanoit, mutta isot kiitokset, Tuomas. Paljon se donas? Katsotaanpa vielä kerran. 2 euroa. Isot kiitokset 2 eurosta. Mä laitan tuonne donaten listalle. Laitetaan tuo sinun toivebiisi soimaan. Isot kiitokset 2 eurosta. Ja noin. Blokes. Nyt on muuten hyvää biisiä. Herranjumala. En oo ennen kuullut ja on silti ihan hyvää biisiä.
blokes. Blokes. Tänään naurat mulle sillä taas. Sä laitat jotain chattiin vai? Blokes. Nyt tänne tarvitaan paikalle blokes. Blokes. Aha, tää on tää biisi. Tää on muuten hyvä. Ja niin hiljaa. Blokes. Okei. Mä muuten pikaseen vastaan tähän. No huomenta. Huomenta, mitä se on? Mulla on tässä tämmönen blokesihaaste menossa. YouTubessa. Pakettiaalto menossa. Blokesihaaste menossa. Mä yhtään YouTube-kanavaa jankkaan 10 000 kertaa. Onko se liipo siellä? Ei ole liipo täällä. Se lähti jo aikaa sitten. Jaa, mitä ne, niin, mitä ne homma? Olen käynyt vähän sun missä tässä on. Jaa, jaa. Meinaako tulla käymään illan päälle? Meinaako tulla käymään illan päälle? Mä katsotaan nyt, että kerkisinkö tänne. Tuun mä ensi viikolla ainakin käymään uudestaan. Joo. Selvä homma. Tuuhan katsoa YouTubesta tätä haastetta, niin saat sinäkin nauraa mulle. Mä en mä tiedä, vaikka mä nyt, kun mä tulin tähän Teemulun just Tompan kanssa. Aa, jaa, jaa. No joo, no mut jatkakaa siellä, niin ollaan kuulolla. Selvä. Moi. Ja Heko. Joku saa päättää biisin mun puolesta. Okei, kuka sen saa päättää sitten? Kuka Heko saa päättää sun biisin? Ja iso kiitokset Heko 2 eurosta arvostan. Että kiitos sisko. Blokes. Ei kun sä saat päättää kuka saa valita biisin. Blokes. Ai pukluko sanoi ekana. Okei. No sit me voidaan mennä tolla tähän jo kyllä. Joo. Otetaan tuo biisi seuraavaksi sitten. Blokes. Aiku käy keuhkoihin. Ja ei mitään suusta suuhun hengitystä. Ei ole tulossa. Blokes. Jepsep, ei täällä mikään on muuttunut. Blokes. Sanoin pokes. Blokes. No, tuo loppu toi biisi. Mut joo, Heko, isot kiitokset vielä kerran tuota 2 eurosta. Laitetaan nytten, hups, jotain meni vikaan, näinkö on. Tuota, Puklu, heitäpä mulle YV-nä DC-sä toi biisi. Mä en saa sitä muuten siirrettyä. Tuosta jostain kumman syystä. Mä en saa tosta tota kopsattua, vaan tää vaan vittuilee mun. Tai saisinko näin muuten? Eiku, noin mä saankin, eipä mitään. Noin. Hups, jotain meni vikaan. Mitä nää valitat? Noin.
Ja niin hiljaa. On joo, ja mäkin olen lähettänyt linkkiä ja ehkä joku moni muukin voisi lähettää, niin ne näkee ihan oikeesti sit sen, että kyllä ne jossain vaiheessa ehkä tulee. Blokes. Lisää kaljaa, vittu mikä biisi. Lisää kaljaa. Katsotaan, onko ne edes kattonut tuota. Ne on nyt aktiivisia. Blokes. Ne on IG:ssä aktiivisia tällä hetkellä. Ne on paikalla. Katsotaan, kun ne katsotaan. Blokes. Mitä täällä rupes lakaa? Blokes. Sua alkaa naurattaa. Kiva. Miks et näet on aktiivinen? Kyllä ne mulla täällä näkyy, kun mä avaan niitten viestit täältä. Pitääpä niille vaikka kuvaa vielä tästä tuota, että ne näkee, että täällä sitä hoetaan. Siellä joku rällä. Blokes. Blokes. Kupon hokema. Jotakin rupeaa naurattaa mun hokema, no ai jaa. Tätä biisi. Lisää kaljaa. Mä käyn hittää likeen tälle, olis tää aika hyvä. Otetaanpa tää biisi vaikka. Ei kun jaa, se onkin vaan puolessa välissä. Mä luulin, että se loppuu kohta, mutta... Blokes. Voisi tehdä videon, kun hoit, että anna mennä. Blokes. Mikä on poke? Blokes. Hyvä Seppo, olutta pitää ottaa. Tarvi huutaa. Blokes. Biisi kun huutaa. Blokes. Tilatkaa Blokes ja seuratkaa Blokesin Instagramia nimellä Blokes. Pakko jankata välillä näitäkin. Blokes. Nyt Blokes paikalle. Blokesi ei tuu paikalle. Tulee ne paikalle. Sillä nyt tulee, kun mä sanon niin. Blokes. Kusipä. Lisää kaljaa. Hä? Mitä? Ei mitään, jatkaa. Sanot nytte. Mitä sanoit? En mitään. Mitä? Noni. Jatka.
Heko perkele, toi oli kyllä hyvä. Oikeesti hyvä viesti. Joo, siis Seppo Blogessin tuota Instagrammi on Blogess. Voin mä Heko kertoa, mitä sä kirjoitit tuohon. Elikkä Heko kirjoitti tänne, että laittoi Blogessille viestiä, että en halua häiritä, mutta tämä Koposplayer on veljeni ja teidän suuri fani. Aina kun tapaamme, hän näyttää teidän videoita minulle ja naaramme niille yhdessä. Hän kuulemma lähetti teille jo tämän linkin ja toivoo, että näkisitte tämän. Kiitos, jos katsotte edes pienen hetken kyseistä videota ja kommentoitte jotain. Merkitsee paljon Kopolle. Heko pisti tämmösen Blogessille. Isot kiitokset kuitenkin. Tuo oli aika hyvä. Tuo oli oikeesti hyvä viesti. Tuli niinku viimeisen päälle sydämestä tuo viesti. Oi voi. Hei hei, kesä olisi toiven biisi. Kiitos Jukero 2 eurosta ja tulee. Mä en oo edes kuullu sitä, että mikä on hei hei kesä. No hei hei. Ai Niil on hei hei kesä. Tie? Onko Niil on tehnyt 5? Ok. No, laitetaan. Voihan joku sitä sanoa, että heinäkuussa toivottaa kesää. Mä sanon vaan, että onpas komeeta heinäkuun päivää. Here comes the money. Oot. Hei hei, kesä ois toive biisi, se luikauksen versio. No niin. Joo, tei siinä. Laitetaan biisi soimaan ja isot kiitokset Jukerolle vielä 2 eurosta. Isot kiitokset. Ja sitten jatket. Tää on hyvä. Blokes. Top 30 biisi Spotifyssa. On tää vitun hei hei kesä biisi. Onko kova? Blokes. No joo, Jukero. Mutta aika hyvä. Mäkin menetin nyt hei hei kesän neitsyyden. Blokes. Mikä vitun pokes? Se on blokes. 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 Ei ole pokes. Se on blokes. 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 Ei ole pokeskaan, vaan se on blokes. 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 Mennään jo kielisolmuun 1773 kohdalla. Blokes. Morjesta Findemo. Mitä kuuluu? Blokes.
Jees, siinä oli Jukerun toivebiisi. Iso kiitokset Jukerilla vielä 2 eurosta. Täällä on hirveästi mekillisen kavereita kyllä siis paikalla. Jukeru on mekillisen kaveri, no Heko on mun sisko, Jani on mun kaveri, ei ole mun kaveri. Liipo on meikän kaveri täällä ja kaverit tykkää tulla pilkkaamaan mua aina kun mä hoen täällä jotain. Mikä siinä on niin hauska? Niin kielisolmi, niin. Blokes, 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 tilatkaa blokes ja seuratkaa blokesin Instagramia nimellä blokes, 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 mitä ei kutsu muutin saa odottajana väliin. Blokes, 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 no joo, no se välillä vähän lähtee niin rytmiin, mutta sit saattaa tulla noita, mä en siis sanoa kirjoitusvirheitä, mutta siis sanavirheitä. Joo, kirjoitusvirhe, tekstiä tulee suusta, kato semmoista niin tekstityksenä aina kun puhuu, niin jos mä tein joskus highlightin tästä, niin mä voisin editoida. Blokes, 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 blokes. Nyt mulla lähti rytmi vittu. Johtuu vaan biisistä, kun se vaihtaa. Äsken oli hyvin nopea tempoinen, mutta tää on vähän hios. Joo, ihan varmasti, mutta mä en rupea sun kanssa tanssimaan. Mitä jaksiit sä oot saata? Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Kohta päästään mun syntymävuoteen. Kato nyt, lähellä ollaan. Blokes, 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 blokes. Kuuletko blokeis? Kaikki kuulee jotakin. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Kihelmöi suussa joku puhuu noin paljon. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Tossa vuonna mä oon syntynyt. Ollaan me vanahoja, kun mietin, että ollaan 2000-luvulla ja 90-luvulla ollaan molemmat synnyt. Niin, niin. Blokes, blokes, ja tossa on Jani syntynyt. Mm. Vanhoja ihmisiä, vanhoja. Kyllä, me ollaan jo vanahoja. Mietin, jotkut meidän katsojatkin on jo syntynyt niin kuin 2000-luvulla ja me ollaan 90-luvulla syntynyt. Perkele. Blokes, blokes, blokes ja blokes. Nyt ollaan 200 000. Mä oon vielä 2 minuutin taukojaan. Okei, okay, Seppo. All right. Miksi se avaa tuohon tuonne? No sinnehän se pitää kyllä laittaa. Vittu, näillä on täällä IG:ssä kyllä niin paljon videoita. Jaa, pitäisikö mukaan kirjautuakin? Eh. Laitetaan sulle huntin. Voi
Tää vettää kyllä hirveätä tahtia tupaksi sitten sen kyllä loppuosa. Välillä vettää huili. Pitäis ottaa tommonen jämänuuska huili. Ei kyllä oo vittu tuossa mitään hirveän terve. Täällä on ehkä osittain terve. Mikä on kyllä niin mällinen saat. Perseeseen tuntumattomu. Vaihdetaanpa tuohon tois. Blokes, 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 blokes. Joo, siis se Blokesin YouTube-kanavan nimi myös on Blokes. Blokes, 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 blokes. Mitäs pelaat? En pelaa tänään mitään, mutta seuraavalla kerralla pelataan varmaan CS. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Vois muuten oikeestikin järjestää muuten seuraavaa striimiä varten kyllä arvonta. Ei kun siis semmoinen tämmönen kysely, että työ äänestetty pelaamisen. Blokes, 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 blokes. Jani, vuodet menee aika lompaesti, ymmärrätkö? Hirvetä vauhtia jo. Nyt on jo 22 vuotta. Ei, kaksi? 24 vuotta menti jo eteenpäin. Enääkö mä 2022 luvulla? Tajan elä, okei. Mutta silti. Vittu nää menee nopeasti. Blokes, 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 blokes. Hirvee vauhti. Blokes, blokes, blokes. Tossa ollaan joku out. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Tässä tänä vuonna sitten niin me ollaan sitten hyttysiä, ymmärrätkö? Me uudelleen synnytään hyttyseksi tänä vuonna, ymmärrätkö? Totta kai. No mitä? Eikö se nyt ole hyvä juttu? No ei minä mikään kärpäneen saatana ole. Parma, sä kyllä minun puolesta voit olla saatana, mutta kyllä minä, jos minä kärpänä olen, niin minä olen kyllä paska kärpän. Heppalani kärpä. Toisten roskiksi tässä. Joo, hyviä juttuja. Blokes, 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 blokes. Oh yep. Blokes, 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 blokes. Oh yeah. Blokes, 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 blokes. Kaksi kertaa oli. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Ajattelin, kun mä painan vahingossa tätä kontrollia, niin se nollaantuu. Älä tuu painamaan. Blokes, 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 blokes. Hyvin. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Kaa nyt. Tossa tona vuonna me sitten ollaan sääski. Molemmat. Mä oon pian enää voit olla joo, mutta mä oon lisää. Ei, kun mä kato, sinä oot musta makkara tolla. Justis. Sä oot sitten lehmä. No en minä oo perkuna tolla. Mistä sitä tietää, kun tissitkin sulla on jo valmiin? No niin, no ei sulla paljon mitään tänään yhtä. No niin. Mitä muuten nyt kysytään katsojilta, että mitä mieltä olette tästä uudesta teemasta? Elikkä siis tämmönen teema on nyt tässä haasteessa, kun viimeksi meillä oli Paulin pelivideot, niin ei edes ollut tämmöstä niinku erillistä teemaa tehty, niin nyt mä tein ihan kunnolla töitä tämän eteen, että mä sain tehty vähän hienomman tämmösen teeman. Niin, mitäs tykkäät?
blokes, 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 blokes. Kiva, hieno. Hyvä. Tykkäät. Mä oon ajatellut, että mä tulisin muuttamaan kaikki meikäläisen niinku jutut, että on niinku tuo alkaa kohta lähtis uusiksi. Striimi päättyy nyt VRP, sitten tuo juttelua versio, että mä voin kyllä sen pikaseen tässä näyttää. Niin, että tääkin lähtis uusiksi jossain vaiheessa. Näin. Blokes, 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 blokes. Kato, Jani Hauru tuli paikalle. Moro moro, mitä kuuluu? Blokes, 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 blokes. Tuliko Jani nauramaan mulle tänne tuota, tän on toinen Jani. Tuliko tätä Jani nauramaan, kun mä hoen täällä blokessa? Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, blokes, blokes. Eikö Jani naura? Okei. Blokes, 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 blokes. Blokes, blokes, blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Nyt jätetään vähän hiiltäkin välillä. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Pystykö täällä muuta? Ei pysty. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Jos joku kanssa aikoo joskus tehdä tämmösen haasteen, niin mä päihitän teille tänne chattiin linkin. Tekin voitte käyttää sitten tätä samaa sovellusta. Painan loppuun, mulla menee ääni, jos mä pidän välillä taukoja. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Aina, juu. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Pikaisen kurkkaan, kun muut blokesin jäsenet kattonut jo noita viestejä vieläkään. Marko, ei. Jussi, ei. Mä just katson, Jussi Mattikaan ei oo kattonut. Ei, eikö Marakaan oo kattonut. Mutta blokesi sivu on kattonut. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Mitä mä puhun? Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, blokes, mihin meni biisi? Siellähän se tulikin. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, blokes, blokes. Tuo piru ärsyttävä, kun tuossa on tuo L. Se olisi muuten helppo, jos se olisi pokes. Mutta kun se on pitää puhua niin silleen. Se ottaa kielestä. Pistä linkki biisistä. Mulla on tämmönen lista täällä. Striimaat. Mä haluan kattoa. Mä haluan varmistua. Mitä? Tatu kattoo meikäläisen striimiä omassa striimissä. Läppä. Helvetin hyvä. Joo, mä heitän likeen tuohon äkkiä. Noin. Joo, mulla on hypäräksen kuulokkeet kyllä. Tossa, Jani, jos katsot tuolta deskistä, niin kuvauksesta, niin katsot, niin sieltä näkyy kaikki, mitä mun setupiin kuuluu. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Jani, kutsupa Kaitsuki katsomaan tätä liveä. Blokes, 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 blokes.
blokes, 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 blokes. Huhhuh. Ai vai. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Oho, mä en edes painanut, mutta blokes, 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 blokes. Jani, mikä, mitä me ollaan tänä vuonna sitten? No, no niin, täydellistä. Meistä rakennetaan hautakivi. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Ketä nyt blokesiin kuuluu? Niin. Marko, Jussi, Matti ja Mara kuuluu blokesiin. Blokes, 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 blokes. Hyi helvetti, kun käy kurkkuun jo. Blokes, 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 blokes. Pumppu pettä. Just kun sanoit pumppu pettä, niin tässä biisissä kuuluu. Mahtavaa. Blokes, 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 blokes. Senat sakaisin kyllä. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Mikä blokes? Ei semmoista olekaan, kun se on blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Ajattelin, kun mä olisin tekemään semmosen tahtiin, blokes, blokes, blokes. Ihan oikeesti, vittu jos mä menen tuohon tahtiin. Blokes, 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 blokes. Oi Joni hiljaa, mä menen tän loppuun. Sillä pahilla kun me ei tee haluaa. Älä valita sinne patrona. Tuu ite vetämään saatana perässä. Oisitko sä muka vetänyt tän jo? Vittu tunnissa 17 minuutissa. On tosi sen verran hidas tää jopa epä. Ohi niin.
blokes, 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 blokes. Makaan vaan käymään kurkkuun jo nytte. Vaikka Paulin pelivideo hommassa rupes käymään kurkkuun jo. Niin, 5 000 kohdalla. Kun se saattanan pevukka donatkin 100 €. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Varmasti blokesin äijät vittu nauraa mulle tässä. Kiitti vaan. Blokes, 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 ai vittu. Blokes, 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 blokes. Glitsi hiljaa. Blokes, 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 blokes. Prykkätä, kun tää on niin vaikeeta. Blokes, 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 blokes. Sori naapurit. Blokes, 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 blokes. Häh? Ja häätä, niin häätä tulee heti. Blokes, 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 blokes. Onko siellä bileet? No ei ainakaan vielä. Mistä sä tietää sitten myöhemmin? Jos laittaa 2 € tai euron vaikkapa niinku kanavan jäsenyyden, niin saa toivebiisin. Että kanavan jäsenyys on halvimmillaan 1 € ja kalleimmillaan on joku 20 €. Mutta se vaan johtuu sitten siitä, että sen takia se on niinku sitten paljon, niin paljon, koska jos on jotain superfaneja, mutta paskat pronit niitä vielä ole. Mutta että 2 € voi laittaa donatena superstickerissä tai superchatin kautta, tai sitten, että kanavan jäsenyys ja sitten vaan mulle ilmoitetaan toivebiisi ja mä laitan sen soimaan. Blokes, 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 blokes. Mä taisin niitten siihen... Ootapa. Mäpä nyt tarkistaa itekin, jatketaan ihan justi. Mun on pakko tarkistaa, että mihin helvetin blokesin videoon mä olin sen laittanut. Joo, hyvin vittu voi kirjoittaa tänne, kun ei edes vittu ole laitettu sitä näin. Mä taisin... Joo, mä laitoin... Mökkireissu osa kolmosen kommentoin tästä. Kyllä. Mökkireissu osa kolmosen kommentoin tosta. Joo, aukee vielä sekin sieltä. Blokes, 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 vittu tää biisi, blokes, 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 noin, pintauko. Tuosta muuten loppuu bissekin takia lisää. Mä oon kuitenkin jo kyllä. Mä oon hirveässä kämmissä saa. No, se oli blogissa, se oli se, kun tuli.
kauan sä kännissä sen jälkeen. Oliko se blogissa vai mikä se oli? Oliko se? Mikä se on hyvä? Joo, mennään täällä. Niin, just kukaan donasta 100 euroa. Kyllä mä niinku sille... Jani, ottaa kautta niinku pikavipi ja pistää 3 000 silleen, niin mä oon sille... Sitten mä niinku miinustan sitä sille. Blokes, joudun miinustamaan sinne jollekin 8 000 asti. Tuntuu niinku kattois jotain 10H-videota. Tää on niin yks toikkonen. Joo, tää on korvekkää on yks toikkonen. Joo, tää loppuu vaan tuo uue ja sit jatketaan. No pohjat on niin hirveet. Nämä on parhaat. Hyi. Tahta ylös tulla melkein. Mennään 7 000 jäljellä. Mennäänpä hitaasti alas. Blokes. Joo, oli. Blokes. Et jätä sitä siihen. No jätä sit. Blokes. Blokes. Kauan sulla meni, kun hoit sitä Paulia? Menikö mulla sinne joku... Mitä sinne yhteensä meni sinne koko striimi? 8,5 tuntia meni. Joo, 8,5 tuntia meni siinä, kun Paulia hoitti. Ei tuu räjähtäistä. Blokes. Sen pitää arvostaa kyllä tätä ihan oikeesti. Blokes. Nyt se tuli. Blokes. Blokes. Säikin. Okei. Joku säikin, kun mä röyhtäisin. Mutta kiva. Blokes. Miten niin nopeasti kuivuu suu? Blokes. Blokes. Ai jaa, Tuomas. Okei. Blokes.
Blokes. Sanoinko mä blokis äsken? No blokes. Blokes. Blokissi. Se on se, kato niitten uusi bändin nimi. Blokissiin kuuluu Boston League ja Sanon siellä. Mitä muita niitä oli? Blokes. Mun lumpi hävis, noni. Blokes. Mikä blokes? Se on blokes! Onko se vaikea ymmärtää? Spiisissä äsken kuulosti siltä, kun joku olisi ostanut kissan hännän päälle. Kuulunpa semmonen kauhea huuto vittu. Ehtikö sitä kuulua tuossa? Ei se meni tossa, perkele. Blokes. Kuuluuko muuten tosta? No, pidät tuota sen aikaa silleen, että sitten biisistä, niin tuota saat käyttää isommalla sitä. Tiedät sä, mistä se painaa? Hyvä. Blokes. Mutta mä kuulostan niinku semmosen blokes. No kerropa Tuomas. Eikö jaa, niin tossa on okay, joo, justiin sanoo, ne on niitä. Oliko meillä peli, mitä mä puhun pelistä? Tuota, peruskoulussa, niin eikö meilläkin ollut semmosia, aina kun ATK:lla käytiin, niin oli hiiren pohjassa semmonen pallo, eikä tämmönen laaseri. Joo, niin minäkin muistelin. Ja sitten oli semmoset vitu isot, semmoset, jotku näin paksut oli ne vitun näytöt, saatiin ne jotenkin tämmöset hyvin pienet, mutta sitten ihan vitun paksut tynnyrinäytöt oli saatu. Niistä piti katsoa jotain vitun YouTube. Vammasta saatiin, vittu miten hitaita ne oli saatu. Yes. Blokes. Kuulostaa just siltä, kun olisit kännissä ja hoitota blokessi äsken. Aja. Blokes. Pari naapurit. Blokes. Niin näette kanssa, jotka ei tiedä blokessia. Blokes. Mun lumpi hävis.
Blokes, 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 panitako kontrollia niin nollaantu. Blokes, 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 blokes. Äijä vaan huokailee siinä. Ja ehkä ihan syystäkin. Mitäpä tulit? Oma häpi. Mulla oli tää menossa. Koska mun pitää sunnuntaina olla jo hereillä, saatana, että sä tulet käymään täällä. Ihan sen takia mä teen tän tänne. Mutta kun et sinä kuitenkaan ole hereillä siihen aikaan. No mistä tuota tietää, että onko mä hereillä silloin siihen aikaan? Sitten tulee ehdotusta herätyksi päälle. No niin, no siit. Okay. Tuolla vammasi. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Varmaan Seppo saattaa olla tänään tuommoista unta. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Muistatko ne koulun näppäimet? Ne oli semmosia valakoisia, ne oli semmosia sitten, oliko ne parin vuoden päästä ihan täysin ruskeita oli näppäimet. Iii. Joo. Blokes, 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 blokes. Ainakin se ollaan välilyönti kovassa käytössä, saatana. Blokes, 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 blokes. Blablabla kes. Aika hampaa ei sattuu jostain syystä. Täällä tää hammaslääkäri. Vanhan tänne. Blokes, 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 kes, blokes, blokes. Siinä blokes, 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 blokes. Nyt mä itekin löysin tuon sanan, että sehän kuulostakin kespo. Sanoin blokes, blokes, blokes monta kertaa. Blokes, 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 blokes. Siinä se on. Kespo. No. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 lope, mitä mä sanoin lopes? Blokes! Se oli tullut niinku suoraan sydämestä, että se on lopes. Ihme biisi. Kumma kun ei ole vielä tullut paikalle. Blokes, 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 blokes. Joo, mä löydän ton kespon itekin nyt ihan väkisin. Blokes, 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 blokes. Miks mä löydän ton kespon nyt koko ajan? Miks sä jankkaan sitä? Jos mä sanotaan kespo, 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 eikä mikä? Kesplo, kesplo, kesplo. Vittu, sit tulee blokes pikku yli. Jankka tarpeeksi sitä. Blokes, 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 blokes. Mä löydän koko ajan ton kespon, mä en enää oikeesti, mutta kiihti vaan ihan oikeesti. Tulee turvataako. Missä mä löydän ton kespon? Nyt tulee sitä loppuun. Blokes, blokes, blokes. Ja siinä sun taas. Rikkele! Blokes, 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 blokes.
Mä oikeesti luovutan kohta. Oikeesti mä alkaa ärsyttää, että kun mä jankkaan Kespo. Kohta mä yritän etsiä, että mikähän olikaan, mikä sen kanavan nimi on? Niin, Kesplo. Sitten mä kirjoitan YouTubeen vaan Kesplo. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Lumpa. Tuo on hiljaa. Blokes, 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 blokes. Siinä se oli taas. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, blokes, blokes. Tuo mun väliluonti ei kohta enää toimi, mutta ei pysty seessä se hyppimään. Tää laittaa rullaa se. Blokes, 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 blokes. Missä on blokes? Kertokaa mun. Missä on blokes? Mun munis. Siellä hän on. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Siinä on Kespo. Kesplo. Blokes, blokes. Blokes, blokes, blokes. Blokes, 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 blokes. Kespo, Kespo, Kespo. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Mä nyt sanon Kesploa koko ajan. Blokes! Se on blokes eikä mikään Kespo. Blokes, blokes, blokes. Mä vaan löyvän ton koko ajan. Joo, oikeesti kuka tota ehotti? Saatan, saa bänniä kohta. Blokes, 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 blokes. Blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Vittu, kun mä osaan enää puhua blokes! Ei vaan mulle kuittaa vielä kuitenkin kohti jotain. Suutuin jo. Suututaan. Toipen biisi Tuomas. Blokes, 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 blokes. Blokes, blokes, blokes. Otetaanpa tonne tuota pari euroa taas lisää tonne sun deskiin. Sä meet ihan kohta muuten pevuukan ohi, ymmärrät. Kun sä oot nyt, niin mä voin laittaa tän. Suutun joo. Mä laitan tän Donatelliston tänne muuten teillekin näkyviin, niin näette. Mä tänne tuota seuraavassa striimissä sitten aina näkyy nuo donatet. Ai se ei mukaan riittänyt tuo tuhoasti. No tuo ihan. Otetaanpa tosta tuo top donate-teksti vaikka pois. Mutta tossa on kaikki donaajat. Tossa on se lista, mutta joo, toinen biisi. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Oh yeah. Blokes, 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 blokes. Oh yeah. Blokes, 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 blokes. Blokes, blokes, blokes. Blokes, blokes, blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, blokes, blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, mikä lokes? Blokes, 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 blokes. Blokes, blokes. Blokes, blokes, blokes. Neljä on niin. Pissatauko. Miehet sanoo kusitauko eikä pissatauko. Niin, kusihan se on homma käy.
pyyhe tässä, ettei kato perse. Pitää olla pyyhe perse alla. Tuomas, toivebiisi. Blokes. Hyvin vittu, ei vitti piettää hiirtä tällä puolella, koska täälläkin on nollausnappi. Hirvittää. Blokes. Missä ne on? Tänne piti tulla. Tänne. Blokes. Nyt on niin kiinalainen biisi, saakka. Kuuntelepa sieltä. Blokes. Eikö vähän niinku kiinnolainen? Noni, pistän vaan pois. Blokes. Blokes. Mä olen tähän nimiä. En, kuulina vaan tulee koko ajan speisuolla L. Ei varmasti tule, kyllä mulla tulee se B sieltä. Tässä on B eikä P. Sit se olisi blokes. Se olisi blokes. Se olisi blokes. Se on niin kova nimi, blokes. Tänne on mennettiin. Prosta nakki, mitä kuuluu? Blokes. Blokes. Varmaan ruppenut äänihuulet menemään pikkuhiljaa. Blokes. Mitä on mitään terveä? No sitten. Tuonne kun tuolla on rikkinäinen bussi, ei ollut tulossa. Tuolla. Joo, se pitää sitten tuonne sulla silleen, että se ei niinku... Riku YouTuben sääntöjä, eli esimerkiksi ei mitään rasismia tai tämmöstä. Joka on vaaraksi kanavalle. Vai liian. Kanava lähtee, niin selkeä mä tapan kaiken. Blokes. Blokes. Saattaa kata linkkiä kyllä.
Eiku, laitapa mieluummin nimi, koska mä en pysty ko... Eiku, laita linkki, ei mitään. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Mennäänkö Tuomas joskus mennä Markon ohi donatelistalla? Heti on hirveä idiootti saatana meikäläinen, kun meikä rupeaa vaan vikisemmin. Blokes, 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 blokes. Mikä on pokes? En tiiä. Se on blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Niin, että toinen kulkee vaan korvaa vielä. Ei tarvitse kuulla. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Mitäs menee? Eipä tässä, tässä vaan hoitaan blokessia. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Mä tein pienen jutun, kun se siinä 10 000 kohdalla kyllä niin kasvaa tää luku tässä niin paljon, niin mä tuota sitä vähän tuun nyt muokkaamaan, että se on vähän niinku pakko. Mitä biisiä sä sitten kuuntelet siellä? Joo. Blokes, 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 blokes. No niin, hyvä. Hups, jotain meni vikaan, miten niin? Laitapa se biisin nimi. Tää vittuilee taas tää Chrome. Mistä se biisin nimi? Vittuilee tuo Chrome, niin mä en pääse laittamaan tuota jostain syystä. Kokeillaan vaan vielä kopioi linkin osoite. Tuohon laitetaan. Voitko nyt soittaa sen? No et mukaan voi. Kokeillaanpa Firefoxia sitten. Ei se voi. Ei se ossa. Ei tää tuossa mitään tee oikein. Vittu mikä biisi. Blokes, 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 siinä. Tää on mispappi paska. Nolokot. Miks täällä on mukaan nollalla äänet?
blokes, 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 blokes. Blokes, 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 pientä räminää kyllä, jää kuulokkeissa. Blokes, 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 blokes. Oliko isolla? Vähän oli isolla, joo. Blokes, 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 blokes. Joo, tuoks vähän sen vaan. Blokes, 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 blokes. Mä oon kuullut muuten ennenkin tän biisin, tää on muuten hyvä. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Uhu. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 Tuomas hiljaa. Blokes, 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 blokes. Se oli hyvä biisi. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. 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 Blokes, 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 blokes. Läipä hakee kalio. Tuu tänne ottaa kalio. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes,
Blokes. Blokes. No haista Tuomas. Blokes. Kosolla puolessa välissä. Blokes. Missä on blokes? Blokes. Puolessa välissä. Ei sitten mennyt kuin pari tuntia. Päästiin puoleen väliin. Seuraavat pari tuntia menee kyllä siinä. Monta kaljaa on mennyt? Tää on kolmas. Niin, mutta tää just loppuu. Oot sielläkin maaka tossa muuten tossa WhatsApp-ryhmässä, mihin mä just laitoin ton linkin. Et muuten ookaan, eipä näinkään. Eikä mulla on maakan numero. Onhan mulla. Osakke taas uuden. Se ei ollut tossa, kyllä mä just katsoin, niin ei ainakaan äijän nimeä ollut tossa. Hetki pitää huilia kyllä. Käykkö syömään kautta tulossa niihin faijalla neille? Että sitten joskus kun ne järjestettäis tässä. Pieni huili hetki, pakko pitää kyllä. Ei sillä ole vielä tarkkaa päivämäärää, että milloin ne on. Ja siis faijahan itse kutsuu tuota nuo porukkaa sinne, että kutsu minunkin silloin sinne. Niin mietin vaan, että etkö ne ole tullut sinne. On mulla kuvaa kuitenkin itsellä siitä tuota
viestistä, minkä se meikälle laittoi silloin. Ei täällä lue maako. Ei lue maako. Mä voisin vaikka laittaa ton kuvaan vielä varmuuden vuoksi vaikka tonne tuota DCC, niin voit katsoa siitä. Voi voi, eikä me jatketaan. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Laitapa pieni IG-tire. Direen tästä tuota, että missä asti ollaan menossa. Kyllä sitä nyt jumakautta ollaan hoettu ihan tarpeeksi jo, että oh, mutta ei se ole enää kuin vähän alle 5 tonnin jäljellä, niin tuota, täällä on striimissä porukkaa paikalla ja chatti täynnä. Tuohon tätä IG-direen. Blokes, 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 blokes. Ai ai ai, hyi helvetti, kun tulee kyllä heikko olla. Keuhkoihin alkaa sattua. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Pistin Paulin pelivideolle linkin tästä nyt. Muuten vaan. Blokes, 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 blokes,
Blokes. Blokes. Perkele. Hyi. Blokes. No joo. Joo, vitsi. Tässä ollaan tuota. Reilusti yli puolen väli. Aika pikkuhiljaa tuntuu tää kyllä. Hyi. Mut joo, ei kyllä Paulin pelivideot hommassa päästy kyllä niin näin pitkälle ainakaan tässä ajassa. Ei mitenkään. Aika nopeita kyllä olla. Nyt on nopea tahti, no eikö? Eikö vaan Mikki, eikö? Blokes. Teppä Mikki säkin perässä tämmönen video. Rupet vaan jankkaamaan, että kopo. Eikö se olisi hyvä? Eikö hyvä? Sitten sen jälkeen, kun sä oot tehnyt sen, niin mä rupeen jankkaamaan mikkiä. Blokes. Blokes. Hakoa tehdä ihan oikeesti. Ihan oikeesti, se otti sen tarjouksen vastaan. Että kopausplayeria vaan jankkaama. Blokes. Tässä on Mikki sulle tää counteri, mä linkkaan sulle tänne. On sullekin tää kontteri valmiina sitten, jos meinaat ihan oikeesti tehdä. Blokes. Joo, Vypsi, mä oon löytänyt itekin ton jo. Voi liian. Blokes. Kato, kun Vypsi kertoo, että lesbo. Niin tästähän tulee niinku blokesbo. Tulee, kun mä teen tätä blokes jankkaan, niin tulee sitten, jos olisi, no joo. Blokes. Siinä se on. Blokes. Miksi mä nyt löysin ton taas? Mä just pääsin eroon tosta.
blokes, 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 blokes. Että ei muuta kuin vaan pikkukuvaa tekemään mikki valmiiksi. Saat käyttää meikän pohjaa, jos haluat. Et jos näet, millainen tää blogessin pikkukovaa on, niin saat käyttää kyllä meikänkin pohjia. Mä voin sulle mikkiä heittää, jos kun mä käytän noissa kulmissa, käytän noita... Käytän noissa kulmissa noita blogessin logoja. Missä on mikki? Eikö niinku se vittu vaihoit ton? Ei sitä tuu mitään kyllä. Se pitää tehdä vuorotellen, niin voi tehdä arvosteluvideot niistä. Kun minä ajattelin, että jos äijät vettää meikästä, niin mä tein arvosteluvideo siitä. Tai semmosen vähän erikoisemmin. Missähän vitussa se on täällä etes? Tossa mä laitan sulle tonne DCC ton kuva. Blokes, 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 blokes. Lalalala. Leukakin alkaa jo sattumaan vielä kaikille. Ai vittu. Blokes, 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 blokes. Saat olla tyytyväinen, kun sun ei tarvitse tehdä tällaista. Vai mit? Kaikkien mäkin mä lupailen. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes,
blokes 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 blokes. Ai, mulla meni jo 6 tonnin yli. Ai. Blokes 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 sitten. Blokes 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 joo. Hyvä. Nyt pieni tauko. Ai saatan, selkähän tässä menee. Huhu, vittu tää on raskasta hommaa kyllä. Pitäisikö tätä... Peli tuli selkänojaan vähän, tai tätä vitun selkäpehmustetta vähän nostella. Pieni hetki vielä huudeksi. Laittelen niinku nuo vestit tänne oikein edes perille, kun jotenkin lagittaa nyt, että... Ei joo, kyllä ne menee perille, mutta tässä näkyy vaan silleen niinku... Ottaa jo vähän koville, kyllä. Tässä tuntuu, kun oltaisiin jossain 2-3 tonnin kohdalla Paulin pelivideossa. Mutta ei se ole enää kuin 4K jäljellä, niin... Sitten on hyvä. Thank you.
eiköhän me jatketa. Mä otan laittaa mun blogis. Blokes. Blokes. Mitä sun äänelle käynyt? Käy kurkku. Blokes. Se on niinku blokkees, niinku se ei oo blokkees, se on blokkees. Ymmärrätkö? Hyvä. Blokkees. Blokkees. Blokes. Joo, Santtu muuttu. Blokes. Mä petän Juha Playsille muuten huipuksi kuvaa tästä. Blokes.
Blokes. Arpa, tällä tää tosta muuten yksi viesti tuonne eteenpäin. Noin. Ei ole vielä käynyt blogesit täällä kyllä, että melkoista kyllä, että eivät ole käynyt, mutta kaipa nekin tekee sama homman niin kuin Paulikin teki, että tuota ne kommentoi siihen, mutta kyllä se riittää. Se on vaan hienoa, että ne näkee tämän sitten, että kyllä niillä on linkattu kuitenkin kaikilla mahdollisilla keinoilla tämä, mutta ihme vaan, että ne ei ole vielä saapunut paikalle. Niko Hawkit tuli paikalle. Et oo pitkäänkään käynyt, mitä kuuluu? Blokes. Kato, tässä näette mun blokesin keskustelun osalta. Mä oon sille linkannut noita klippejä ja pätkiä. Tonne tällä vastannutkin. Tällainen vastas, että... Niin, sitä odotellessa. Tuolla. Siellä on vastattu. Blokes. Justiinsa. Milloin sä niinku hommat sen perjantai 13 peli? Vai joko sä oot hommannut? Blokes. Mitä tää tulee tavaa juu? Mä hirveellä ja minun emoteja. Blokes. Morleipi, mitä kuuluu? Blokes. No otetaanpa tukalia. Blokes. Joo. Homma ihmeessä niin kuin oikeastikin se peli, niin päästään joskus pelaamaan sitä, kun ei yksi oikein huittaisi mennä sinne pelaamaan, kun ei ne oikein osaa auttaa ne tyypit siellä, kun niitä yrittää neuvoa siellä, niin tuota, ihan vaan sen takia, että hommahan nyt niin kuin on ihmeessä se peli, niin päästään pelaamaan ja sitten voitaisiin tehdä videoita sitten. Blokes. Blokes. Ei oo enää paljon jäljellä kuule. Ollaan jo pitkällä. Sitten pitää vetää alusta. Perkele. Blokes. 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 Kato, nyt on hieno luku. Tuon luvun kunniaksi mä käyn kusella.
jotakin. Ai ai. Pikkuhiljalleen levi rupeaa tulemaan korvista pihalle kyllä. Niinku viimeksi tuli kun Paulia jankatti. Blokes, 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 blokes. Tästä tuli muuten mieleen. Soitetaanpa tuota yhden blokesin jäsenen tuota uusin biisi. Soitetaan Spotifysta nytten. Elikkä Jussi on tehnyt biisin. Jos mä nyt oikein sen osan etsiä. Osasin. Koska en oo itekään kuunnellut tätä. Kuunnellaan Blokessin yhden jäsenen uusin biisi. Elikkä tämän Jussin, tämän niminen kun Maiste, Villi ja Vapaa. Kannattaa käydä Spotifyssa kuuntelemassa. Olen jo täkännyt yhden kerran. Kyllä ne täällä on paikalla. Paikalla kyllä. IGS. Kuunnellaan tää biisi, laitetaan nytten mikki mutelle ja kuunnellaanpa tätä. Siinä puolen päivän jälkeen kun sain silmät auki jäin haukkoo henkeen. Joku kaunokainen lakanois mun vieressä. Katso suoraan silmin sano, mitä mielessä. Mä oon vapaa, ei haittaa että sataa. Vesi hiiren paikka kadulla, luistaa niin kuin ladulla. Tiputan Instagramiin, ehkä tsäkään pari kuvaa. Sit voit sekata kuinka mun loman päiväs kulaa. Sä oot kuuma ja minä oon oottanut sitä et saaput. Sitä kesäyön taikaa kuulen radiossa kesäbiisin sävelet. Samalla huomaan sut rannalla kun mua kohti kävelet. Nonhan tää nyt aika makeet. Mä tiedän et tuun aina muistelee tätä lomaa ja tätä iltaa. Miten sopivasti sä siihen sattuitkaan. Sä oot kuuma ja minä oon oottanut sitä et saa.
No niin, siinä oli tuota Blokessin jäseneiden Jussin tuota biisi. Olihan sen nimi nyt Jussi ihan varmastikin, että mä en nyt tässä sekoittanut. Joo, Jussi, kyllä. Niin, niin tuota. Siinä oli Jussin biisi. Tässä tuota. Joo, linkataan vielä kerran tuo biisi, jos haluatte itsekin käydä Spotifyssa luvuttamassa tuota Blokessin biisiä. Niin, tai tuota Blokessin jäsenen tuota Jussin tekemään kappaletta, niin aika ihmisä kuuntelee. Aika, minun mielestä kyllä 5/5. 5/5 biisi, että tein sinä ikään, mä lähden jatkamaan tätä sönkötystä tässä taas, niin kuin tää on sitä laulut koko ajan. Voi voi. Ei oo kontteri vielä kertaakaan minun alas. Helvetin hyvä juttu. Blokes, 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 oh yeah. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Tämä on muuten ehkä yksi meikäläisestä NCS:n parhaimmista biiseistä. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Laitako Tonsalle viesti? Nähtävästi on sille linkannut sen meidän liven silloin 6 päivää sitten. Ei mitään. Blokes, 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 blokes. Poski vuotaa, saatana kun kaljaa tulee poskesta. Blokes, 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 mikä mä sanoin saa, blokes, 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 perkele. Blokes, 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 blokes ja blokes. 7 000 on täynnä. Blokes pannaan 100 €. Piste hiljaa, hiljaa, hiljaa. Miksi 100 päälle? Blokes, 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 se on nykyään blokes sitten. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 piste ota huomioon, niitä on nykyään 4. Blokes, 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 blokios, blokios. Mikä on blokios? Kertokaa mulle se, se on blokes. Blokes, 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 blokes. Mitä ihmettä? Nyt mä en ymmärtänyt. Mitä sä tuollais meinat?
Niin mitä sä Tuomas mennä, en mä tajun. Hirno, DPI-tä, vittu mä en ymmärtänyt kyllä itekään aluksi äsken. En minä muista mitä minä pidän. En minä yhtään muista, mulla on kaikki tässä niinku ite hiiressä on niinku säädettävissä. Kaikki nämä niin tuota. En minä oikein muista tässä, että mitä minä tässä pidän, että kun tähän olisi tullut sellainen ohjelma ladattavaksi, että milloin olisi pystynyt säätelemään näitä niin kuin silleen itse, mutta en mä sitten vaan ladannut sitä ollenkaan. Että tässä taitaa olla ihan alkuperäiset DPI:t kuitenkin käytössä. Jos on nyt, niin. Niin. Taas uusi kali. Tuotahan menee nopeasti. Housu, että niinku jyh. Sitten mä syytän sua siitä, ymmärrätkö? Mitä? Meni jo! Täsköhän tarkistaa muuten syke. Mä oon tässä kuitenkin sen verran hokenut jutut. Tiesittekö, että Koposplayerillä on drone myynnissä? Pakko oli sanoa tuolla. Joo. Mikähän laatu tässä nyt? Riittää mun tuolla. Tarkistettava meikäläisen syke, että mitä se sanoo. Vai sanoo, kun se mittaa, se on vaan nollaa sen jälkeen. Perkele, mulla on sykettä. Kato. No perkele. Ei sykettä. Ei ole sykettä. Ei, kun se etsii se. No nyt se löysi. 125 on ollut korkeimmilla. Elikkä niinku ihan hetkessä. Kova! 125 oli syke korkeimmillaan vasta. Kova, se on aika korkea. Mitä se nyt sanoo? Joo. 80. Aivan vai. Blokes. Pitihän tässä muuten blogesi, jonka tu piti jo. Blokes. Aika kalliilla myyt sitä, no se on kuule. Ei noita ton halvemmalla saa. Blokes. Niinku semmosia hyviä. Blokes. No niin, mutta mä sain tingittyä sen. Ota huomioon se, että mä sain tingittyä sitä. Ja se oli kyllä hirveä taistelu tinki. Blokes.
Niin, mulla puklu on droneen myynnissä ja tuota, semmoseen 850 ja vaikka miten sitten 500 maksoin, mutta sen saa kuitenkin hyvin, hyvin tingittyä puoleen hinta. Blokes, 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 teepä niin, Tuomas. Teepä niin. Käy hakkeen ruokaa ja kaljaa. Se on oikein. Blokes, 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 blokes. Mä voisin kyllä siirtää tän chatin tähän itelle näin lähelle, että mä näen samalla lukea tuota päätä kääntää kuitenkaan. Nyt se on niinku niin lähellä. Blokes, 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 blokes. Vai niin, Maako? Joo. Se saattaa aika lähipäivinä koittaa kyllä, että mä sinne suuntaan on taas tulossa. Blokes, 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 blokes. Kespo, kespo. Sitten tulee kespo. Oh. Ei olla enää kaukana, vittu. Huhhuh. Blokes, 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 blokes. Vittu, kun YouTubessa ihan oikeesti on semmosia, niinku Twitchissä, että pystyy kato lahjoittamaan subeja, niin olisi kova, kun olisi Twitchissä, YouTubessa olisi semmoinen, että pystyisi lahjoittamaan näitä jäsenyyksiä, niin se olisi kyllä niinku viimeisen päällä. Niin meikä voisi aina niitä arpoa sitten mukavasti. Se on vähän paha, kun Pevu ei kestä chiliä, enkä kestä minäkään chiliä, että se on vähän paha. Blokes, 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 siksi just, haista vittu. Blokes, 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 blokes. Ei. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, blose, bloses. Blokes.
blokes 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 blokes. Mitäs Maakolla muuten mennyt? Blokes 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 ei ole sellaistakaan olemassa blokes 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 taas se tuli blokes. Blokes, blose... Blokes. Blokes. Ai jeesi, alright. Katsotaan, pöksy katsoja teki pevukasta hienon kuva. Oi Jani hiljaa. Joo, pistä vaan meidän kanavalle puklutuun. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Sittenpä tulee. Blokes, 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 blokes. Blokes, blose, blokes, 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 ei ole niin vaikeeta. Blokes, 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 blokses, blokses, mikä vittu on blokses, se on blokes. Blokes, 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 blokle... Blokes, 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 blokes. Mulla on niin kuolleita, annapa tänne. Blokes, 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 blokes. Nyt on hieno luku, kato. Seiska, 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 seiska. Ei oo enää paljon jäljellä. Paljon jäljellä. Tasaluku. Siitähän on noin 2000 kuukausia. Kyllä sä lasket. Mulla on niin vanha hoi. Ja sinne päinkin. Kaane. Tän verran näin jäljellä. Blokes, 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 blokes,
blokes. Mitä helvetin kesloo? Se on blokes, ymmärrättekö te? Nyt tulee semmonen, että annetaan teille vähän ASMR täältä takapuolesta. Blokes. Hyi. Mikä on se pierrulle? Blokes. Tuo oli hyvä. Tuo oli tosi hyvä. Blokes. Milläs ohjelmalla sä buklo teet noita? Blokes. Ai sä et käytä niinku minä, että Adobe Photoshop. Joo. Blokes. 8 000 rikki. Blokesille kuva. Oho. Tuli vähän huono. Blokes. Pistä pokluun vähän pokesille viestiä tästä, kun tulit katsomaan mun viestejä enää. Blokes. Onhan täällä. Aletaan olla loppua pikkuhiljaa. Blokes. Nimenomaan Seppu, kaikkeen minäkin suostun kyllä.
blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Ihan oikeesti nyt kaikille tiedoksi vaan, jotka on täällä paikalla, niin kannattaa ihmeessä ottaa blokesi haltuun Instagramin ja YouTuben kautta, että ne tekee oikeesti ihan siis täydellistä materiaalia ja mä yleensä kommentoin kaikkiin blokesin YouTube-videoihin, jokaiseen. Koska siis ne todellakin tekee oikeasti ihan täydellistä matskua minun mielestä. Että ne näkee siihen kyllä niin vaivaa, kun ne tekee tuota materiaalia. Materiaalia. Hoi, tatupella. En mä nyt vielä. Tällä kertaa. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Miten Tatun sulla on muuten oikeesti hyvä turi noissa puukoissa? Mä en ikinä saa vittua aukastua mitään, vaikka mä oon tuhansia tullut jo vittu noihin. Joo. Ostatko sä niitä vai avaat sä niitä ihan oikeesti? Pakko kysyä. Sulla on oikeesti hyvä turi, jos sä avaat niitä. Blokes, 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 blokes. Morjesta Jeppe. Niin ja Tatu muuten sekin vielä siis mietipä sitä. Äijä on varmastikin, jos sä aukasit niitä, niin äijä on varmastikin avannut varmaan 10 puukkoa. Niin mä oon elämäni aikana avannut 1 puukon ja 1 hanskat. Eikö hetkone, 2 puukkoa, joo, 2 puukkoa on avannut elämäni aikana, ja 1 hanskat, niin oli, 2 puukkoa ja 1 hanskat on aukassu. Kyllä sulla on tuuri, jumalauta. Jeppe, mitä kuuluu? Blokes, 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 blokes. Sä oot avannut 20 puukkoa. Voi vittu, tännekin niitä saatana. Joo, tännekin sitä tuuria perkele. Blokes, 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 blokes. Oi voi. Andy Pyrolla vasta onkin tuuria. Mitä sua alkoi? Satoja puukkoja ja hanskoja. Blokes, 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 blokes. Silveri yksi tuuria. No se. Blokes, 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 blokes. No eipä tässä. Yli 8000 ollaan jo rikottu vittu blokessia. Mihin meni biisi? 2, 4, 3. 2, 4. Ai se ei sitten jostain syystä tuo biisi toimi. Noin, tuo toimi sentä. Blokes, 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 blokes. Haluatko tulla vettä loput? Ei tarvitse, tää on mun haaste. Blokes, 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 blokes. Voin antaa puukon. Sä oot antanut mulle jo 2. Voi voi, kyllä ne muutkin ansaitsee niitä puukkoja, mutta siis silti. On se vähän. Blokes, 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 blokes. Mä en Tatu mitään muuta halua sulta kuin vaan sitä tuuria mulle niissä keisseissä. Mä en halua mitään muuta kuin sulla on tuuria, jumalauta.
Pitäisikö muuten uusi account ja ruveta sillä naputtelemaan keissejä auki? Blokes, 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 tätä haastetta varten. Blokes, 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 blokes. Tuttaisitko hetken ajan? No, en minä nyt halua minkään kysymyksiin vastata. Kyselyihin saat. Streamissä. No. Hyvä on. En kerro. Mä olisin vaan kohille tuohon. Mene pois sitten. No niin, käy myös katsomaan. Hetkinen, niin sä oot muuten muuttanut tätä. Sulla ei oo semmoista kultaista taustaa enää. Huomaa semmoista nyt. Mahdotonta kyllä. Se on aika hieno. Lagittiko se sullakin sitten? Et jos se sullakin lagitti, niin sitten mä tiedän mistä mullakin johtuu. Mitä sulla Asimovikin? Mitä helvetti? Ootko tämäkin aukas? Herranjumala, sä oot kyllä hakkeri. Mulla oli tämä, mä arvoin muistaakseni tämän. Milloinkohan meikä arpo tuonkin? On mä tämmösenkin arvonnut kyllä. Tommosenkin on arvonnut, mutta tää, mulla oli silloin Factorinen. Ja sulla on tää uusi musiikkipakkaus, pirun netti. Minkälainen biisi toi on? Onko toi hyvä? Mitä nää on? Tos on boksi. Nätti. Kaako. Taittovetsi. Ihan pirun netti. Ihan saatana hieno kyllä. Reissu se räjähti. No ei pääs paha. Koska sä oot Asimovia aukassu? Blokes, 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 blokes. Tää nyt tuli vastaus sulle. Tämä on kenet ja niin. Blokes, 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 blokes. Eli avasi. Tuota sun tuuria, hyi helvetti. Tuo ihan hirve. Miten sulla on noin hyvä tuuri? Kaikille tiedoksi sitten, että jos jotkut haluaa päästä katsojapeleihin, niin ei muuta kuin meikälle sitten vaan laittaa pyyntöä, niin... Tämmösen puukon mä oon avannut joskus kauan aikaa sitten. Karanpiti ja tämmösen. Tää oli meikäläisen eka puukko. Sitten tämmöset hanskat on joskus aukassa. Semmosta. Blokes, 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 blokes. Blokes, blokes, blokes. Olisiko se ollut se Tynkkynen? Joo, Tynkkynen kyllä. Blokes, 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 blokes. Joo. Blokes, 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 blokes. Että tatuu tännekin nyt sitä tuuria sitten ihan oikeesti. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, blokes, blokes. Blokes, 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 blokes.
blokes, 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 blokes. Vertapa tuo tuosta eestä. Mitä se huokaa sit? Tuppakin jo vituttaa tää, kun mä jankkaan. Vaan. Blokes, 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 blokes. Tatu, juu. On sulla melekosta tuuria kyllä. Tarvisin kyllä itsellekin tuota tuuri. Kun itse kuovaa aina keissejä, niin on niin pelekkää paskaa. Ja sitten vaan tympäsee, kun siihen laittaa 100 asiaa menemään vaan. Sen takia mä en nykyään enää edes jaksaisi edes aukaista noita. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Hei Tatu muuten, näit sä muuten, kun sä tunnut vähän ostavan noita niinku fanituotteita ja noita, niin näit sä niitä uusia? Että tuota, tuli vaan niinku... Siis mä IG-direktii pystin kanssa sitä kaikille muille kanssa tiedoksi, mutta mietin vaan, että näitä saatatu niitä uusia sitten. Että mä joskus viime yönä ne pistin sinne, niin käy ihmeessä katsomassa, että minkälaisia ne on. Että ei niitä nyt tarvi ostaa, en mä nyt niinku sitä pakota, mutta siis mä vaan niinku silleen vaan käy katsoa, että minkälaisia ne on. Että mitä niinku oma MP noista tuotteista. Että minun mielestä niistä tuli ihan hienot kyllä. Käy ihmeessä vilkaisen. Blokes, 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 blokes. Otakapa sekka. Otan muuten pikaseen viestin tästä. Blokes, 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 blokes. No itelle ei oo tullu ku aina vaan pelkkää kuraa. Että ehkä joku pari punaista, mutta ne on jotain semmosia hyvin halppis punaisia. Että jotain semmoista niinku 10-15 euroa arvoisia punaisia. Ja sitten niinku puukot ja hanskat tottakai. Blokes, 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 blokes. Aapeli seuraavalla kerralla, tuu sitten paikalle myös. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Pistän tämä biisit hetkeksi pausille, pidetään pieni breikki. Mä katson, pääseekö, mä kokkelen päästä Juhan Placen kanssa vähän sönköttämään. IG-live. Aijaa, sillä on omat streamit menossa, alright. Yritin päästä sen liveen, mut haistakot sitten. Yritin päästä Juhan liveen tahalleen vittuilemaan, mutta ei kelepaa, niin ei sitten, ei sitten! Blokes, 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 blokes.
Blokes, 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 blokes. Blokes, blokes, blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, blokes, blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Nyt laitetaan vielä. Blokes, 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 blokes. Kysytäpä muuten Juhalta, niin se ääni pääsee tähän striimiin. Mä laitoin Juhalle tähän, että sanoppa Juha... Oliko tässä hokemisessa taas mitään järkeä? Mut hei, tosiaan. Meillä on IG-livä tällä hetkellä päällä. Mutta tota... Me nyt tehdään semmonen homma, että mä laitan tätä IG-livä helvettiin. No ja haista! Ja tulkaa tänne Twitchin puolelle. Sanoppa Juha, oliko tässä hokemassa mitään järkeä? No official Kopos player ei ollut vittu yhtään mitään järkeä. Mut hei, kuitenkin, meillä on Twitchissä. No niin, sieltä tuli suora vastaus. Sieltä tuli suora vastaus. Kiitos Juha. Kiitos Juha Place siitä. Kivasta pienestä vastauksesta, mutta joo, ei näyttävästi siinä ollut taas mitään järkeä. Ainakaan Juhan mielestä, mutta no, kyllä minun mielestä tässä on ollut jotain järkeä kuitenkin. Lupaus on aina lupaus. Muistakaa se. Aina kun lupaatte teki jotakin, niin pidätte sen. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Nyt ollaan 9 tonnissa, miettikää jo. Loppusuoralla blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes.
blokes, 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 blokes. Onkohan muuten Nightbot edes toiminut ollenkaan koko striimin aikana? Ei muuten oo. Se ei oo käynyt kertaakaan päällä koko striimin aikana. Joo joo. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 vauhti päällä, blokes, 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 en mä halua sun puhelinta, blokes, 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 hyvin osuu. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes
blokes, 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 blokes ja blokes. Kato, enää 500 jäljellä. Blokes, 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 blokes. Ei oo vieläkään. Parempi vaikka ne kommentoi edes video, tähän videoon, mitä taltioituu. Blokes, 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 mä osaan näin puhua. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 mä oon pikkuhiljaa hyytyy. Blokes, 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 varmaan vaikea puhua toinen. Ai joo. Blokes, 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 vittu se on blokes, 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 blokes. Tilatkaa blokes YouTube-kanavalta. Blokes, Instagrami blokes, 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 blokes. Nyt lähtee. Blokes, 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 blokes. Mä katson tatu ihan justiinsa. Blokes, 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 blokes. Blokes, blokes, blokes. Elikkä siltikin tilaatte sen blokesin YouTube-kanavan nimellä blokes. Ja Instagramissa blokes, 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 blokes. Ei niin monta blokesi, vaan yksi blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Mitä?
Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 vittu, blokes, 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 pole. Mikä on polekes? Ei semmoista ole. Se on blokes. Blokes, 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 blokes. Onko Janilla tylsää? No varmasti on, mutta kohta laitetaan ryyppää. Blokes, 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 blokes. Blokes, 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 perkele, blokes, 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 perkele, blokes, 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 blokes ja blokes ja. Jani. Haluatko tulla paina? Ei kun paina. No niin. Ja blokes. 10 000 täynnä. Nyt blokesille kuva. Laittakaa chattiin jotakin blokesille. Pistäkää chattiin jotakin blokesille. Laittakaa, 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 laittakaa. Blokesille jotakin, mä otan niille kuva. Huhu, se oli siinä. Se oli siinä. Tää helvetti. No niin, blokes, kattokaa tätä. 10 000 kertaa sanottu teidän nimi. Ja kattokaa tätä chattia. Siis niinku, joo, teitä sanotaan tuolla ja sitä rattaa. Että se on nytten tehty, olkaa tyytyväisiä. No niin, blokes, kattokaa tätä. 10 000. Ja sinne läks. Sinne läks. Sinne läks blokesille, ei jumalauta. Mä otan screenshotin tästä. Trade, joo. Ota mä käyn. Kyllä. Vittu kun mä oon kuvutaan peleillekin osaa. Mä käyn puseella. Ohitse nyt, saatana! Tato haluu multa keissejä. Miks sä haluut multa keissejä? Oo. Sen kun sotat.
Se ei kun syöt mun keissit. Niillä on merkitys. Aina niitä saa uusiakin. Tuota meininkiä, multa pöllitään keissit saat. Ei mua kiinnosta mikään laatikot, vaikka niillä on joku pari senttiä arvo. Ei se oo niin justis. Mut hei! Me tehtiin se. Ymmärrättekö? Me huolanta tehtiin se. Siinä on kuule 10 000 pelkkää blokessia. Täyttä, siis ihan pelkkää blogessia. On 10 000. Nyt käydään läpi, että mitä tänään on tapahtunut. Elikkä Maakosta tuli uusi Kopoplay jäsen. Elikkä tervetuloa vielä uudelleen. Kiitokset myös siis Maakolle kanssa tuosta, että liittyy Kopoplay jäseneksi. Kiitos myös Tuomakselle, Hekolle, Jukerolle ja jälleen kerran Tuomakselle 2 euroista. Isot kiitokset. Sano vielä blokes. No yhden kerran vielä blokes. Noin. Niin tuota. Jees. Jatketaan kuule. Janin kanssa tässä seuraavaksi iltaa. Isot kiitokset kun olitte paikalla. Ja sitä rattaa kiitos kaikista tuesta mitä sai tässä striimissä. Niin me näemme seuraavan striimin parissa. Ja katsotaan sitten seuraavassa striimissä varmaan pelaillaan CS ja taas. Ja näin. Mikke Vessi lupasi että se aikoo vetää 10 000 kertaa Kopos Player, niin katsotaan aikooko vetää, ja jos se vetää, niin mä ilmoittelen siitä, niin tulkaa sitten kanssa paikalleen. Katsotaan Tuomas sitä sitten. Mut hei, iso kiitokset, että tulitte paikalla. Me nähdään seuraavaan striimin tai videon parissa, ja kiitos kaikille. Nähdäänpä silloin. Heippa.